Noni, tässä voisi nyt vaikka tehdä pienen testin. Tässä, vaikka tää on keskellä viikkoa, niin ei tässä nyt mitään sen ihmeempää ruveta mitään testailemaan ja juomaan mitään sen ihmeemmin. Että tässä voi sitten vaikka nyt yhden testin tehdäkin. Ja tällaista, niin mä otan tästä lasin. Sitten mä tarvitsen pullonkorkin avaajan. Ja tämmöstä, ja tosta kohta lähdetään nukkumaan. Ja tämmöstä, niin kiitos lahjoituksesta vaan, niin lähdetään tästä nyt ruotimaan. Saatiin korkki aika ehjäksi. Mä pitäisin nopeasti sen, saatiin korkki aika ehjäksi. Pieni taitto siihen jäi tohon korkkiin, kun näette, niin siihen jäi pieni jälki tohon korkkiin. Ihan tosi pieni jälki tohon korkin pintaan jäi tohon kohtaan. Sellainen pieni tonne jäi sellainen pieni, tohon kohtaan jäi sellainen pieni taiton jälki, että se on tossa taittunut toi. Korkki on tosta sitten taittunut. Joo, otetaan tuoksut. Tää on tuoksuu, haju on, tää on päärynä, mutta kun tää on päärynä, tää on tosi kuiva. Tulee sellainen heti sellainen tietty, ei tuu makeutta, tää on tosi kuivan olonen. Lähetään tätä, kattokaa nyt, kuohua aika mukavasti kuohuttaa, kun kaataa. Lähdetään sitten tosi sopivan kylmää just. Tulee semmonen, just on semmonen aika, ei oo semmonen makeutta, mutta kuivan olo, niin onks tää dry? Magnees, vai miten se nyt onkas sitten? Siinä on niitä tietoja ja kun ei tästä, sanotaanko tässä, että dry, eli dry, tosi sellainen aika kuiva tai ei niin makea, mutta lähdetään maistelemaan tällaista. Onko tää puoli makea, puoli kuiva? Minkälainen? Hajusta tää haisee semmosena, ettei tää ollut semmonen makee. On. Tää on vähän niinkun tosi aika pikkusen semmonen makeen olonen, mutta ei mikään paha. Ei tosi, ei oo mikään paha maku. On. Loppu on semmonen vähän kuivahko tämä. Tää on niinku vähän kuin sellainen puolikuiva. Juu, tämmönen onks tää nyt sirukka vai siideri longs beer, siideri vai mikä päärynä sirukka tää on, mutta ihan juotava tällaiselle, kun yhden tällaisen naukkaan naamariin, ihan toimiva juoma. Kyllä tää nyt tämmönen yks maku, yks menee tällä, että kyllä tää on. Mä sanon 5/5. On ihan hyvä. Voisin ostaa toisenkin kerran tällaista. On tosi semmonen, maku on aika tosi semmonen makee, pikkumakeus ja sitten on semmonen kuivan loppu on semmonen. Joo. Kyllä on. Yllätyin, että on aika hyväkin juoma. Eli kannattaa ihmeessä tutustua ja maistaa tämmönen päärynä juomaa. Toimii. On yllättävän raikas, tosi raikas maku. Ja sitten se pieni sellainen vivahde, että se ei ole ihan sellainen täysmakee.
tää toimii semmosena saunajuomana. Kyllä oikein hyvä tämmönen pakkasilmojen tai saunajuomani. Menis kyllä kylmänä saunajuomana tämmönen. Menee, helposti menis. Ihan semmosena hyvänä niinku nautiskelu saunajuomana, jos ei bissejä halua. Jos ei saunajuomaksi halua bisse, niin sitten ottaa raikkaan tällaisen, niin voisi kyllä toimia saunajuomana. Kannattaa ihmeessä testata ja katsoa, toimiiko. Mun mielestä toimisi ihan hyvin. Joo. Mitäs sitten? Joo, voitais vaikka... Pitäisikö maistaa saman tien tää toinen heti perään? Mikäs tää on sitten? Lähdetään nyt testaileen tässä, kun... Niin tehdään se testiä kunnolla, niin... Ei tarvitse sitten taas testata sitten. Tossa oli toi... Päärynä. Mitä se sanoo? Tää aukes vähän huonommin. Mutta tääkin tuli vähän lyttyyn, meni tää korkki. Ei pahasti. Tuohon tuli tommonen... Noin. Lähetään kaataa lasiin. Tää oikein kuohahtaa kunnolla. Väri on oikein tommonen... Punakampi. Tässäkin tulee semmonen kuivan vivahde. Ei tuu semmonen makeus. Orkineel on tääkin. Eiku, hetkinen. Tää oli orkineel. Ja tässä oli bear. Niin. Bear. Niin, päärynä. Ja tää on original. Tää on sitten omena. Apple. Ei tässä... Lukeeks tässä apple missään? Mut tämmönen olis nyt seuraavaksi testissä ja siinä on sen kuva ja kaikkeen. Lähetään ruotimaan tätä. Hetkinen. Tää maku ei nyt oo omenainen maku, vaan mikäs? Onks tää mansikka? Hetkinen, se taitaa olla, onks tää mansikka? Maku on vähän semmonen, ei niin omenainen maku, mutta toi näyttäis, ei toi näytä mansikalta. Mut on kyllä jännä maku tässä. Joo, tääkin on. Tässä ei oo niin raikas maku kuin tässä. Tää saa 4/5. Tää ei ehkä sovi niin hyvin tonne saunajuomaksi, jos hyvää saunajuomaa haluaa. Niin tää ei ehkä ole niin hyvä saunajuoma tämä. Kun taas tää sopii enemmän sinne saunajuomaksi. Niin tää on 4/5. Ei mikään paha, mutta ei niin mikään niin hyväkään. Ei paha eikä hyvä, vaan siitä väliltä semmonen sopiva. Menettelee. Tosi aika, tuntuu, että aika laimeen olon. Joo. No, mitä nyt mä sanoisin näistä molemmista tuotteista, niin ihan ok, jos nyt sanotaan, että kumpi on mun favoritti näistä kahdesta, niin se on tämä vie voiton. Tää on 5/5 ja tää on nyt semmonen 4/5 menettelee, mutta jos... Niin tätä voisin ostaakin enemmän. Tätä en nyt niin välttämättä ostaisi heti tätä. Ottaisin mieluummin tänne. Eli tämmöiset tuotteet. Tällä kertaa kiitos meidän lahjoituksesta tuotteista. Ja oli kyllä ihan uusi tuttavuus meikäläiselle. Tällaiset tuotteet. En ole aikaisemmin tutustunut näihin. Pitää enemmän tutustua tällaisiin tuotteisiin. Ja tällaista. Niin meikäläinen tässä nyt.
nautiskelen tämän lopun tästä ja lähden sitten tuossa kuuntelen musiikkia hetken ja voisin sitten vaikka alkaa sitten hipsimään sinne untemaille. Ei muuta kuin hyvää unosia kaikille ja hyvää tulevaa torstaita kaikille ja katsotaan minkälainen torstai meille on tulossa ja tämmöstä. Ei tässä sen ihmeempää. Tällaiset oli tuotteet tällä kertaa. Tässä vaan tsiikailin vaan näitä, mitä näissä muuten oli, että ei tässä nyt mitään, niin tällaiset tuotteet tässä. Ja ei muuta kuin oikein kiitos lahjoittaneille tuotteista ja tämmöstä, niin meikäläinen kiittää täältä. Ja tämmönen oli tämän viikon keskiviikkopläjäys tällä kertaa, ja ei tässä sen ihmeempää muille eikä muitakaan, niin meikäläinen tosta lähtee vähäksi aikaa kuuntelemaan musiikkia. Hipsin sitten kohta nukkumaan ja katsotaan, mitä se torstai sitten, miten torstai alkaa hiipimään sitten ja mitä se torstai tuo tullessaan. Ei muuta kuin oikein hyvää tulevaa torstaita kaikille. Tällä tästä näin meni keskiviikko näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.